No kaikkihan lähti liikenteeseen 20 minuutin palaverista Arttu Voutilaisen kanssa ja tässä sitä nyt ollaan Suomen ainoan valtakunnallisen sähköpolkupyörätaksiyrityksen Biketaxi Oyn yrittäjänä ja franchising-antajana ja toimitaan tällä hetkellä useissa eri kesäkaupungeissa ympäri Suomea. Nyt omalta osalta ympyrä sulkeutuu, sillä olen myynyt koko Biketaxi Oyn liiketoiminnot Totille ja Eetulle, jotka osti jo tuossa 24 loppuvuodesta Kuopion liiketoiminnat ja Totti ja Eetu tulee jatkossa toimimaan siis franchising-antajan roolissa näille meidän muille franchising-yrittäjille ympäri Suomea ja työllistään välillisesti noin 150 kesätyöntekijää näissä meidän mahtavissa kesäkaupungeissa. No se oma ensimmäinen kesä 2017 niin olihan se aika mielenkiintoinen hyppy tuntemattomaan, koska ei mulla ole oikeasti mitään hajua, että miten tämä hommaa pyöritetään. Toki Arttu oli ollut silloin 2016 toiminnassa mukana ja saanut sen hienosti pyörimään Kuopiossa, mutta eihän meillä niinku sitä Biketaxin yrittäjyydestä ollut sinänsä niinku mitään hajua. Mutta sitten taas tällä jälkeenpäin, kun rupeaa miettimään, että voisinko kätellyt sen diilin 20 minuutin palaverissa, että hyppääkö Biketaxin yrittäjäksi, niin jos mulla olisi aikakone ja me menisi taaksepäin, niin kyllä mä se edelleen kättelisin. Tämä on kyllä ollut tosi mielenkiintoinen matka ja en ole kyllä katunut päivääkään siitä, että olen lähtenyt tähän matkaan. No Biketaxin yksi tärkeimpiä asioita on asiakaspalvelu. Ja asiakaspalvelun hyvä fiilis on meidän itsestäänselvyys. Ja asiakaspalvelussa me ollaan kyllä onnistuttu. Meillä on 3 parhaan palveluyrityksen palkintoa. Meillä on 2 kunniamainintaa ja 1 erillistunnustus tämmöisessä parasta palvelukilpailussa, jossa valitaan Kuopion alueen paras palveluyritys vuosittain. Ja on meillä myös sitten tämmöinen vuoden kasvava matkailuyrityspalkinto, joka saatiin Kuopion tahkomarkkinoilta 2023. Se ehkä tässä yrittämisessä on ollut hienoa nähdä, että joku muukin on nähnyt, että jollain tavalla ollaan onnistuttu niissä meille tärkeissä asioissa. Ja koska me ollaan palveluyritys, niin asiakaspalvelu on se tärkein juttu, mikä meillä on, koska meidän palkan maksaa meidän asiakkaat. Mä oon toiminut niin kauan asiakaspalveluammatissa, kun mä oon ollut työelämässä ja ehkä hienoimpia saavutuksia on ollut se, että mä oon nähnyt, että miten mä oon saanut sen oman asiakaspalveluasenteen tartuttua noihin meidän omiin työntekijöihin. Ja ilman niitä hyviä työntekijöitä, niin ei näitä palkintoja tässä mun sylissä tällä hetkellä olisi. Hyvät työntekijät on yksi tärkeä asia, mikä voi yrityksessä olla. Ja jos ei ole hyviä työntekijöitä, niin ei edes Biketaxiakaan. Voinut kuvitellakaan, mitä kaikkea hienoa tämä matka tuo mulle tullessaan. Mä oon saanut tutustua tosi paljon uusiin hienoihin ihmisiin ja tämä koko Biketaxin liiketoiminta, kun tämä on ollut tämmöistä niin kuin rentoa ja hauskaa ja mukavaa, niin tämä ei ole tuntunut mullekaan tämä yrittäminen niin kuin työnteolta. Mä rakastan työntekoa ja mä oon tosi intohimoinen tekemään asioita, mutta tässä niitä työtunteja ei ole oikeastaan niin kuin ikinä laskettu, koska tämä on ollut niin kuin joka päivä mielekästä, kun mä oon saanut puuhastella. Mä tuun jäämään uuden perustettavan Biketaxi Oyn hallitukseen ja sparraamaan poikia mahdollisimman paljon. Sillä mulle on henkilökohtaisesti tosi tärkeää, että Biketaxi Oyn toiminta menee jatkossakin eteenpäin, jopa isommalla vaihteella, millä se on koskaan mun aikana mennyt. Sillä pojat tuo tosi paljon semmoisia asioita tähän firmaan, mitä mä en olisi koskaan itse voinut tehdä. Ilman rajoitteita, ilman mitään rajoja siitä, että missä Biketaxi voi olla vaikka 2030. Ja mä haluan olla näkemässä sen, että Biketaxi Oy kehittyy ja kasvaa entisestään ja työllistää yhä useampia mahtavia kesätyöntekijöitä ympäri Suomea.